Tämähän on perinteinen sekatavarakaupppa. On ihan rautakauppatavaraa, polttoaineet, tekstiilit. Sitten käyttötavaraa on ollut, ruokatavaraa. Että kyllä ihan niin kuin joka sorttia, kaikenlaista. Terve. Terve. Tuli sitten tämmönen vähän viileämpi juhannus. Niin on vähän niin, että jos nyt sitten lämpiäisi vielä pyhäkseen tästä. No sitten kun on se oikea juhannus. No niin joo. Isä aloitti vuonna 50 tai rakennutti tämän talon ja siitä lähtien tätä on sitä tässä pidetty. Ja heti koulun jälkeen niin 52 olen ollut oikeastaan tässä sitten mukana. Ja Pirkko on sitten ollut kanssa siitä lähtien, kun koulusta pääsi. Jos näin kaupan ajatuksen laskee, niin sitten laskee vähän isommaksi Saloisten kylää. Mutta kyllä se nyt vähän toista 100 henkeä sitten on. Mitä on? Sisäänpäin sinne. On, kaikki. Se on yhteen auki sitä. Me oltiin semmoinen Spar-kauppa aika kauankin. No sitten oltiin sen jälkeen semmoinen Tarmo-kauppa sitten, mutta siitäkin jäätiin pois. Me ollaan tavallaan semmoinen villikauppa sitten. Polttoainepumpuissa on erilaisia. Vanhin on sellainen lasisysteemi, johon pumpattiin 5 litraa kerralla ja sitten vedettiin vipua. Ja sitten on sähköpumppukin yksi saatu, niin se onkin polttoöljyssä, mitä yleensä aina enempi sitten menee kerralla. Selvä. Kyllähän pärjää juhannuksen. Oikein hyvin. Taisit juhannustansseihin sitten. Pojat on laitunut. Mikä toi on? Päivä. Kauppalla on sitä tulossa. Kaupalla ollaan tulossa. Kiitoksia. Ehkä aikaisemmin ei ollut niin iso ero siinä. Silloin kun tehtiin muutakin kauppaa, rautakauppaa ja maatalouspuolen kauppaa, niin kesässä ei ollut niin suurta eroa, mutta nyt on aika isokin ero siinä sitten kesäkaupassa ja talviajassa. Kuukausi sitten tuli sellainen asia, että tämä maksupäätekone, tämä täytyisi vaihtaa uuteen koneeseen ja se maksaa taas aika verran. No ei se mitään, maksetaan sitten käteisellä, kun ei sen kummosempaa. Joo, se ei mennyt Siis pankissa ei läpi? Niin, viime kesänä hyvä juttu, kun meillä oli Sveitsistä vieraita. Ne ei meinanneet uskoa enää, että jossakin on tällainen käsipuu. Valitettavaa sanotaan, että joku valittaa sitä, että on kallista kyläkaupassa. Mutta bensa on tänä päivänä niin paljon kallista, että minä en ainakaan laske sitä, että jos jotain lähdetään hakemaan, niin jos mä tästä saan, niin se otetaan tästä. 28, joo. No lomien pito tietysti on vähän hankalaa. Siinä on aina sitten semmoiset omat järjestelyt, jos tästä nyt viikoksi lähtee pois. Mutta onhan niitä nyt joku viikko aina joskus ollut. On joskus, mutta siitä nyt on aikaa. Joku on mä itsekin olin muutaman kerran tuolla etelässä viikon reissulla, mutta ei tässä oikeastaan lomiin ole sitten mahdollisuus. Tietysti on sitten, mutta sitten siinä vaatisi jonkun ainakin sitä ajamaan autoa ja semmoista sitten, että No, ei tästä kai monia vuosia sitten kuitenkaan jatku tää. Ja tietysti olen jo kohta eläkkeellekin pääsemässä, että siinä mielessä on niin kuin ihan sitten turvattu näkymä sen jälkeenkin. Pitää semmoista intoa eikä halua olisi lopettamiseen, mutta eihän tätä nyt monia vuosia tässä ainakaan missään tapauksessa sitten pidetä, vaikka nyt vielä jatkettaisiin. Punainen nortti,
sininen lenkki ja kalja jos loppuu. Minä naulaan 6 tuuman naulalla ovet kiinni, jos ei niitä ole.